moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Mulla oli reissussa siis mukana kynsilakkaan poistoaine, kynsilakko ja jne. Mä ajattelin, että oi siellä joku kerta kun Rasmus on päikkärillä tai illalla, niin mä poistan vanhat kynsilakat ja laitan uudet kynsiin. Niin edelleenkin vanhat nämä kulahtaneet kynsilakat, mistä ei ole paljon mitään näissä jäljellä. Niin nyt mä ajattelin, että mä vaihan. Eilen kun tultiin kotia, niin siis mulla oli jo vähän aikaa semmonen olo, että tekis mieli pätkästä hiuksia lyhyemmäksi. Niin sit hetken päästä Instagramissa huomasin, että erään kampaajan storissa oli peruutusaika tarjolla, mutta kun viestiä sinne, näyttää siltä, että mä pääsen tänään kampaajalle. Nyt ajatuksena on, että tää tukka lyhenee, mutta katsotaan. Kello on 9:12. Ihan hetken vielä otan ennen kuin menen tuohon sisään. 12 on toi aika. Mulla on niin vaihtelee. Välillä mulla on semmonen olo, että tekisi mille leikata oikeesti tosi lyhyt. Sitten välillä semmonen niinku polkka. Sitten välillä, että no ei kun vaan nää huonot pois täältä. Sitten värisuhteen on kans ihan yhtä ailahtelevan. Että välillä on silleen, että ihan jäätävä blondi. Sitten välillä on, että no ei vitsi, olisi kyllä tosi kiva välillä pistää tosi tummaa. Ja sitten on silleen, että no ehkä mä vaan pysyn tässä, mikä on tuttu ja turvallinen. Katsotaan nytte. Mä tuun ulos, niin mä näytän ihan samalta. Mut täältä näyttää ennen. Nyt mä lähden tonne penkkiin istumaan. Nähdään muutaman tunnin päästä. Tadaa! Vaaleena pysyttiin, plus sitten aika pitkällä tukalla. Mä sanoinkin hänelle, että on niin outoa, kun on kiharat tai tämmöset laineet, kun mulla ei yleensä ole. Hei, tukalle jäi hyvin mittaa, just sen verran täydellinen mitta, että saa pikkuponnarille vielä. Vähän taas totuttelua uuteen tukkaan, vaikka ei tämä nyt loppupeleissä ihan niinku hirveen erilainen oo, mitä mulla oli, mutta kuitenkin sen verran, että aina pitää vähän niinku totuutella. Onko sä tosi hyvä äitinkaan jääkaappi? Rassesta on tullut niin iskän poika tässä reissun aikana, että saa nähdä, miten me pärjätäänkö isi menee töihin. Mut siis mä ajattelin siivota jääkaapin. Petri vei Nellan treeneihin ja meni sitten samalla käymään kaupassa. Niin mä ajattelin käydä nyt vähän läpi, että mitä täältä oikein löytyy. Tossa kun tultiin eilen reissusta kotia, niin vähän tuli semmonen olo, että vitsi, tekisi mieli kotona vähän sisustaa ja no ensinnäkin tuli semmonen siivousvimma, että nyt pitää siivota. Plus sit semmonen olo, että kaappeja järjestellä ja mut mä luulen, että mä säästän nämä kaikki tämmöset hommat tonne alkusyksyyn, kun Rassa menee tarhaan. Niille päiville hommaa, kun Rassa on tarhassa. Mikä se oli? Oho, se on tämmöstä juustoa. Hei, jos jollakin on Klaas Olssonilta jääkaapissa semmonen pyörivä läpinäkyvä tarjotin, mihin on tarkoitus laittaa justiin niinku vaikka kastikepulloja ja sit se on siellä jääkaapin hyllyllä ja sä voit pyörittää sitä, että sä saat helpommin nää majoneesipurkit sun muut. Niin jos jollakin on semmonen, kerro tossa kommenttikentässä, että ootko sä tykännyt siitä, onko se oikeesti kätevä? Kun mä oon siis miljoona kertaa hiplaillut sitä, mut en oo ostanut. Mut jos se on oikeesti tosi hyvää, niin kerro, niin mä ostan sen. Down to the bay. Forget all the worries. When you're with me, let every way gently kiss away some of the hardness from those brief yet gloomy days. Ooh. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Tältä näyttää meidän jääkaappi ennen kauppaa. Ja kaikki aina sanoo mulle, että ja niitä maita pitää säilyttää täällä jääkaapissa, niin kuin täällä jossain hyllyllä, mutta niin kauan kun olen omillani asunut, niin mä oon aina säilyttänyt maidon tässä ovessa. Mun mielestä se on vaan niin kätevä tossa. Ei oo mennyt yhtään miksikään. Meillä ei maito kauaa kaapissa homehunne. Niin juustaako halusit lisää? No täältä saat juustoa vielä yhden. Ole hyvä. Eva. Miten sanot? Kiitos. Wilderness, we've come for
vielä olisi vaan nämä Rasse leikit tässä, mutta mä ajattelin nyt kuulkaa ottaa ja leikata Rasseen hiukset, kun mä viimeksi leikkasin ne. Niin ne jäi vähän silleen niinkö, niistä ei tullu ihan tasaiset, niin otetaan koneet täältä ja leikataan tota vähän lisää. No niin, hiukset leikattu, mutta täytyy olla kyllä salaman nopea nykyään. Ennen Rasse antoi ihan siis, saattoi niinku parikymmentä minuuttiakin jaksaa istua, kun mä saksilla leikkasin, niin nyt yritän opetella sitten tämmöisellä koneella leikkaamaan. Ja ihan hyvä tosta tuli. Mä yritin nyt leikata vähän silleen, että akaa lyhyempi ja sitten jättää tosta päältä vähän pitempi. Mutta olisi ehkä tuon sivut olisi tämän ottaa ylemmäs. No, huomenna taas uudestaan. Nyt ei enää. Se oli muutama minuutti, kun jakso keskittyä ja that's it. Otetaan tämä irti tästä pyörästä. Mennään lenkille, kävelylle. Täällä on driftingi tuossa tapahtumapuistossa, niin te näettekö, mutta ankara, mitä tuo kumikärry. Ihan harmaana tuolta ja haisee semmonen palano kumi. Just tuossa tota Petrin kanssa, tai Petrille puhuinkin, että nyt tota, täytyy tässä alkaa panostaa tähän omaan hyvinvointiin vähän enemmän. Vähän niin unohtanut itteensä tässä kaiken muun ohella. Joo. Olipa kova homma. Sitten on pitkä aika, kun viimeksi tuo kaupungin puoli leikattu, kun oltu reissussa. Mä en muista, että leikattiinko me sitä ennen reissua, niin kauhean hiki päällä, mutta nyt on taas kuosissa. Eilen heitin Petrille semmoisen ajatuksen, että pitäisikö meidän tää meidän varasto laittaa ihan uuteen kuosiin. Tää on siis jatkuvasti ihan järkyttävässä kunnossa. Ja mä haluaisin, että olisi silleen niinku, että kun sä tuut tänne, niin ei ole semmonen olo, että jaa, mistähän löytäis. Vaan silleen, että kaikki olisi niinku löydettävissä helposti. Mä voisin periaatteessa tässä vähän nyt niinku joutessani, niin suunnitella. Joo, nyt lähtee. Nyt saatiin Petrin kanssa työpöytä tyhjennettyä, tuolta tavarat ja sitten tuo hylly. Vielä olisi nämä kaikki, pöydän alunen, tämä hylly, tämä kaappi. Tuli käymään, niin ne nappasi tuosta Rassen ja lähti meidän autolla jonnekin. Ja me lähdetään Petrin kanssa käymään puuilossa ostamaan, kun meillä oli siis tuossa varastossa kaksi semmoista eri paksusta niin työtasoa. Niin mennään ostamaan semmoinen yksi yhtenäinen taso siihen, semmoinen liimapuulevy. Rasmus meni nukkumaan yöunille, niin saadaan nyt rauhassa Petrin kanssa sitten tehdä. Katsotaan, kun myöhään meillä menee. Aika paljon hommaa vedellä, mutta siis nyt mä käyn joka ikisen tämmösen niinku pikkulaatikon, missä on siis kaikkea tämmöstä niinku, no esimerkiksi nämä, mä oon heittänyt näitä jo tonne metallinkeräykseen menee monta, mutta tämmösiä, tiedätkö, mitkä tulee jonkun Ikea-huonekalun mukana tai jonkun muun, niin kaikki säästetty nää. Miksi? Näille ei ikinä tee enää mitään. Niin kaikki tämmönen pois. Kello oli jotain yksi, kun me aloitettiin tyhjentään tätä autotallia, varastoa. Ja nyt kello on 10 yli 9. Eli aika monta tuntia tullut tässä nyt touhuttua.
Ja jaloissa tuntuu, mun särkee jalkoja. Oisittepa nähnyt sen kaauksen, mikä tässä oli, mutta nyt on kaikki tavarat pois tästä pihalta. Raston perällä näyttää nyt tältä, eli siis paljon paremman näköistä. Nyt tää vielä vähän on niinku tavarat silleen hakee paikkaansa, koska loppuvarasto on vielä siivoamatta. Mutta siis kaikki ruuvit, mutterit, siis nämä kaikki on käyty läpi ja laitettu tiettäkö omille paikoilleen. Täällä on laitettu kaikki niinku paikoilleen. Aika iso työ tehty Petrinkaan nyt tämän, niin kuin sanoisiko työkalu, niin kuin tämmöisen rakennuspuolen kanssa. Nyt on vielä tämä säilytyspuoli, varastointipuoli, niin tämä, katsotaan jos meillä riittäisi intoa huomenna, niin käytäisiin tämäkin läpi, niin saataisiin nyt kaikki sitten kuntoon. Mutta ai että, niin paljon parempi nyt. Sitten mä ajattelin vielä, että esimerkiksi tossa on pihatavaroita, niin mä kirjoitan siihen ison lapun, vaikka teipin ja lapun, missä lukee isolla, että pihatavaroita. Tossa on pyöräilyyn liittyviä juttuja ja muutenkin, että nimikä olisi kaikki, että kaikki pysyisi sitten paikoilla. Ja tää uuden tason hankinta oli ihan paras ratkaisu. Onneksi ei alettu niitä eri kokoisia pöytälevyjä tähän uudestaan laittamaan. Tää on nyt niin siistin näköinen kuin nää on tälleen niinku, kun on tämmönen yhtenäinen pöytälevy. Sitten ollaan seuraavassa aamussa ja me ollaan menossa, mä pitäis muuttaa vesipullo. Yritän myös alkaa juomaan nyt taas enemmän vettä. Ollaan menossa nyt varastoon jatkaan tota projektia. Ja siis mulla on ajatuksena nyt se, että tänään iltaan mennessä toi varasto on niinku viimeisen päälle mintissäni. Ensi blogissa sitten voi näyttää teille, että miltä siellä nyt sitten niin kuin lopullisesti, miltä lopputulos näyttää. Mut hei, kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin ja jos tykkäsit tästä videosta, niin heitä tälle peukku ylös. Nähdään taas, moikka!